Kerran lähti mies alas kulkemaan Jerusalemista Jerikoon päin. Sillä tiellä sai kovan kohtalon, ryövärien käsi joutui hän. Niin, tämä laulu kertoo siitä, kun eräs henkilö tosiaan lähti Jerikoon päin ja sitten nämä ryövärit pahoinpitelivät sen ja riistivät siltä kaiken omaisuuden ja puolikuolleena sitten jättivät tien viereen Virumahan ja se olisikin siellä virunut ja olisi oikeastaan hänen päivänsä päättynyt sinne, jos ei tullut samarialainen, joka vei hänet sitten majataloon lääkitti ja vielä makso ajalta, jonka arveli kestävän tämän henkilön parantamiseen. No, tämähän kertomus kertoo siitä, kun tämä, jota joululapseksi monet nimittää, niin oli aloittanut toimintakautensa ja sitten hän valmisti meille kaikille kurille ihmisille sen majatalon, mihinkä me kaikki saadaan tulla hänen hoidettavakseen ja hänen tykönsä. Niin että meillä itse kullakin on turva tai oikeus turvata häneen ja silloin kun hän tosiaan vaelsi täällä, niin hän opetti opetuslapsia, että kutsukaa kaikki minun tyköni ja ohjatkaa heitä minun yhteyteeni. Mutta sillain se sitten siinä meni. Ja hän tosiaan hänet ristiinnaulittiin ja noin 33-vuotiaana ja hän sovitti tosiaan meidän kaikkien synnit ja sairaudet Golgatan keskimmäisellä ristillä, että meillä olisi täällä tosiaan hyvä elää tämän ajan, kun me täällä ollaan. Ja sitten olisi vielä hyvin asiat tämän ajan jälkeenkin. Että ei muuta ole. Umpiot lattiahan vaan ja pyytämään ja anomahan Jumalalta syntiensä anteeksi ja hänen täyteyttään itseensä. Mutta ei tässä siitä asiasta sitten se enempää, että jos aukaa, siis jos saisi tuon 14 luuku auki, niin se oli jotain
hyvää juttua. Jotain tuollaista hibiskusta se on. Ei osaa sanoa, oli niin vaikea sana. Mutta maistetaan vähän. Tuollaista punaista se on. Mutta ei mitään. Taivaisen siunausta kaikille ja jatketaan eteenpäin hyvillä mielin.